Sininen Jussi Vaismaa Helsingin Joutsuklubbi. Siihen yristys nyt se loppu siinä. Kun jaksaa nyt tehdä. Ei saa enemmän vastata päälle. No niin. Kiitos. Äkkiä. Anna hakata rauhassa joka ei. Asre! Hyvä Jussi! Hyvä Jussi! Hyvä Jussi! Kurista se! Hyvä Jussi! Hyvä Jussi! Käännä vaan Jussi! Käännä! Käännä! Hyvä, Rusman, hyökkää vaan! Hyvä Jussi! Hyvä! Hyökkää vaan! Kombinaatio! Myönty perään! Ja päälle! Vaikka sen päähän! No, siinä on hyvä! Hyvä Jussi! Hyvä Jussi! Oho, no nyt tuli. Mä nojaan katon noihin köysiin, niin se on kiva kun ne rupeaa räpsyttään tuolta takaa. Voittaja luovutuksella sininen Jussi Vaismaa Helsingin Joutsuklubbi. Hyvä Jussi! Jussi Vaismaa Helsingin Joutsuklubbi, sininen kulma. Mikael Kivivuori, Kärjäs, Taure, Rauma Jurosel, Samra. Miehen alle 73 kiloa, finaali, Joosef Puhalainen, puolustusvoimalaiset, kausi 52. Seuraavaksi ottelemaan miehet 73 kiloa, punaisen kulmaan Jani Levelä. Hyvä Jussi!
Hyvä. Mennä vaan. Nyt vaan kunnon. Lähtee taaksepäin, just noin ja nyt kimppuun. Anna polveen. Alta pois vaan. Polveen kylkeen. Pois vaan Jussi. Jussi, väännä pois. Lähde kakkaukeen kaulaa. Pois vaan. Oi noin. Jussi, pois vaan. Käänny. Hyvä. No niin, hyvä Jussi. Hyvä. Kädet ylhäällä. Pää vaan. Vielä vaan. Potki. Suojas ylös. Hyvä. Kädet ylhäällä. Just noin. Hyvä. Lisää vaan. Ja nyt kiinni ja laitat etustaan. Paino alhaalla ja ylös vielä. Polven mukaan. Alapotku. Paino alapotku. Hyvä Jussi. Hyvä. Lisää vaan. Jaksaa. Jaksaa Mikael. Hyvä. Suojaus ylös ja saa sitä omaa. Hyvä. Hyökkää vaan. Nyt ikäs päälle. Puoliväliin. Jaksaa. Sitten pääsee lepoon. Hyvä Jussi. Sinne vaan. Hyvä joukko. Hyvä. Hyvä Jussi. Vedät se liikkeeseen ja siitä lähtee. Lisää vaan. Just noin loppuun asti ja kädet mukaan. Potki. Vielä vaan. Kaveri on väsynyt. Minuutti Mikaeli. Jussi ei mitään hätää. Kunta riittää hyvin. Vielä vaan. Kanta pari isoa. Hyvä. Nyt koko kroppa peliin. Se lähtee. Nyt sieltä. Tule. Ei mitään. Alta pois. Jussi, alta pois vaan. Alta pois. Ei mitään hätää. Alta pois. Hyvä Jussi. Jatkuu. Nyt huolella vaan. Viimeinen puoli minuuttia. Nyt yksi iso. Jaksaa. Hyvä. Lisää vaan. Vielä nousee. Alakoppu. Hyvä. Vielä vaan. Ei oo paljon enää. Vielä jaksaa Jussi. Hae kaulaa. Suojaa. Vielä Jussi jaksaa. Lyö sisällä pyrkii. Ei mitään hätää. Aikaa. Hyvä Jussi. Sarjassa miehet oli 4 kiloa voittaja, tuomari ääni 3-0. Jussi Vaismaa. Nyt sitten vielä toi toinen kameramies tuosta päänsä kanssa pois. Noin, ja tässä ratkotaan miesten alle 94 kiloa Suomen mestaruus. Hyvä Jussi! Hyvä Jussi, tarkasti vaan kädet ylhäällä.
Puolusta tarkasti. Pois vaan! Hyvä. Lyö! Ohi vaan. Ohi alas. Hyvä. Hyvä Jussi! Polveen Jussi. Hyvä. Tarkkana nyt! Heitä. Polveen vaan! Lisää. Hyvä. Niin alta pois vaan! Alta pois! Sido kädet. Huuda kovempaa. Pois alta vaan! Hyvä. Hyvä Jussi! Hyvä Jussi! Jussi tsemppiä nytte. Ammu kintulle muutama tiukka. Hyvä. Hyvin Oi oi! Polviblokki, polviblokki. Hyvä. Hyvä Hyvä hakee. Jussi! Hae. Alta pois! Kestää, kestää. Alta pois vaan! Älä tärise. Jaksaa! Hyvä Jussi! Hyvin menee! Niin tarkkana nyt! Hyvä. Se on mun jalka. Käy vaan ylös, hyvä. Hyvä! Hyvä! Hyvä. Hyvä sieltä. Kantapäätä vaan! Kanta päällä. Hyvä! Hyvä. Pääse, lopeta se. Lopeta! Hyvä Hyvä Jussi! Jussi. Nyt tarkkana! Hyvä! Missä? Vielä vaan! Alta pois! Siltaa. Hyvä Jussi! Pois vaan! Hyvä! Oho. Aloita Jussi. Nyt pisteitä! Jaksaa Jussi, jaksaa. Ai ai. Vielä vaan! Takaisin. Kädet ylös. Jaksaa, jaksaa, hei! Loppuun asti! Prässää nyt Vielä takaisin. vaan Hyvä. loppuun! Lisää. 10 sekkaa! Mene, mene! Mennä. Hyvä. Lisää. Hyvä. Hyvä! Hyvä. Yes. Lopeta se. Hyvä Jussi! Kummalle meni? Se oli jollain ylittä aikaa. Ihan pikkasen lisää enemmän. Kyllä se kultasi. Se olisi nyt syytä tulla tuolta kotiin. Ai ai. No nyt se kuuluu. Ai ai. No niin, ja tämän mielenkiintoisen
Tämä 4 kilon ottelun voittaja. Oli kyllä niinku koko ajan menoa. Luovutuksella punainen vyö. Oliko se mukaan luovutus? No niin. Hyvä Jussi! Tehtiin. Ei siinä munkaan mielestä ollut kyllä luovutusta. Olet tehnyt vähintään yhtä paljon. Olen. Kyseessä on miesten yli 94 kilon sarja, jossa punaisella vyöllä Vladiska.